Ego. Kumpi oli osuvampi? En mä tee. Three new moves to learn in this world. Find my molehills and I'll explain. Hienoa. You will explain yourself. No mä voin kertoa nopeasti tästä. Ootsä pelannut koskaan tätä? Oon. Oot vai? Joo. Omistan kyseisen pelin myös. Okei. Okay. No katsojat ei ehkä ole pelannut tätä tai vastaavaa. Perusidea on, että jokaisessa kentässä on näitä... Jumala, mä missasin noiden nimen jo. Mä unohdinkin sen nimen jo. Ne on noita munapäitä. Mitä vittu niiden nimi oli? Ne just äsken sanottiin tossa. Sano mä. Joo. Aha, okei. Ei ne jingoja ollut. Mitä helvetti niiden nimi joku oli? Joku dingo se oli. Noita on jonkun verran kentässä. No vittu, itse asiassa mä painan tästä. Niitä on 5 kentässä. Joka kentästä löytyy nuotteja. Joka kentästä löytyy noita... Chikipaloi 10 kai. Sitten nuotteja löytyy 100. Per mappi. Joo. Ja periaatteessa... Mitä enemmän sä keräät kaikkea, niin sitä helpommaksi tää peli menee. Ja sitä enemmän tää niinku aukaisee eteenpäin. Nyt laitat sen vitu puhelimen. Mä etin sitä satanan nimeä tohon pitunakkaan. Tai ytökkää, vittu. No en mä tiedä mitä sä teet sen puhelimen kanssa. Yhtäkkiä sä nappaat sen aina vaan käyttöön ja sit sä oot, ei katos vaan. No mä yritän etsiä sitä satanan. Mikä ton vitun urpon nimet oli? Go away, leave my honeycombs alone. Mut periaatteessa keräiltävää tästä pelistä löytyy ihan helvetisti. Perus. Hei, tuolla on Chiki. Mut ekana me käydään puhua tän myyrämiehen kanssa. The talent rot will let Kazooie tackle steep slopes. Hold the right trigger, then press the left trigger. Continue to right foil, bla bla bla. Niin tää niinku opettaa, menee vähän nopeammin. Niin kun mä en pääse katso tästä ylös, niin mun täytyy vaihtaa... Niin sun pitää toi lintu kananjalka juoksessa. Kananjalka? Niin sano. Chicken legs. Chicken legs. Hey chicken legs, toi kuulostaa siis joltain... semmonen vanha jenkkimies, joka huutelee jollekin nuorille naisille. Hey chicken legs! Vittu, ei tosta ainakaan löytynyt mitään infoa, mitä ne oli. Vittu, kun meni ohi, ties. Jotenkin niinku... Ihan täysin ohi. Jep. Joo, exit padin, ihan sama. Vielä totaals, kertookohan tää, mikä niiden nimi on. Ei. Nope. Mut täältä löytyy 2 Jinjo! Jinjoja, niin olikin. Ja Mambo on yhdessä teoriassa Jinjo. Minjo. Eli 100 nuottia, 10 juttua. 10 ja 2 honeycombia. Honeycombs? Yes. Honeycomb? Sitten pitäis vielä keksiä. We are the eggs, Kazooie can learn to use us as ammo. Onks tää jotain muut? Voinko mä vaan lähteä menee? What is that? Sä oot paikalla! Näit tarvitaan siihen... Niin, mambo-tokeneet. Näit tarvii mambo-huttia. Sieltä saa jotain erilaisia kykyjä aina. Mumbo mä oon kattonut yhden Let's Play tästä. Ja mä en sinänsä... Tää vaikuttaa, että tää on niin paljon mukavampi peli pelata. Et jos teillä on tää peli, niin kannattaa ihmeessä pelata tää etukäteen läpi. Oh hei! How's it going, Jinjo? No niin. Niinku meidät sä kerää kaikki noin 100 vai? No kun ne on tässä. En mä voi jättää niitä keräämään. Come on. Miksei? No jos ne... Tää on sama ongelma kuin on Zeldas ja kaikissa vastaavissa. Jos mä näen yhden sydämen ja mulla on täydet, niin, niin mun on pakko käydä hakea se. Tän pomon mä testasin jo. Heität sä nyt sitä sun appassiinis? Disco Gastri. Okei. Glats! Kahden vihanen apina. On! Se oli ehkä lähellä. Clever bear. Fun Kongas Gold.
Ensinnäkin jos toi ties missä toi Gongan Goldi on, niin miksi helvetissä se heitti noa niinku siihen päälle? Mitä? Niin jos toi ties missä Gongan Goldi on. Onko se yritti osua tähän? Niin miksi se heitti just silloin kun se ei osu siinä? Tää on siis se apina, se on tyhmä. Mut tuolla on siellä, toi helvetin hyvä aimit oli jätkälle. Niin? Osui joka kerta. Niin meikäläisen yritti osua. Mut heitti aina kohdalle, kato missä seisoit. Niin! Mikä vittu toi? Se on ötökki. Kuollut sellainen. Se on ötökki. Ei lyöks läkäpää, kai se on muurahan. Mä ajattelin, että johan on niinku... It's a killer ant. Designit kohdilla. Oh! Ötökkä. Oh no! It's a village of the bastards. Village of the bastards. Destroy them. Mitä täällä on? Anna mulle uusi liike. Persepommi. Oisko? Joo. I call this the big bastard jump into the air and press the right or left trigger. Big buster. I don't like the sound of that. Get used to girl. It. Joo. Sieltä se tuli. Siellähän se oli. Wahoo! Get used to nest girl. Joo, se oli niinku se. Ensimmäinen. Mä vähän veikkaan, että mä kerään tästä ensimmäisestä paikasta kaiken. Pökel! Mä näin sen. Niin varmaan. Joo, niin varma. You fucking serious, Sam? Serial, yes. You serious, Sam? Serious, Sam. Siinä on kyllä... Vittu uuden peli hetken. Ai kato vihulle. Vanha kunnon klassikko. Annetaan sille vittu moukkuu pennäkö. Fuck that guy. Mistä agro tulee? Joo. Kaikki kiinnostunut kaveri. Hei, kaikki viis. Chiggy! Nice. Tää on paljon mukavampi kuin Conkerissa. Mulla on paljon mukavampi. Mulla on paljon hauskempaa heti alkuun. That'll change. No ei. No siis sille ei ole mitään väliä, että jos se muuttuu. Mutta ainakin tällä hetkellä mulla on paljon hauskempaa. Ja kato nää helpot levelit vielä helppoja. Niin joo. Sitten tulee se... Conkerissa oli alusta asti jo ihan täyttä paskaa. No joo, se on kyllä ihan totta. Miten mä pääsen? Tonne. Nice. Nice maneuvers. Maneuvers. Oho. Oliko tässä ylhäällä jotain? Ainakin tuo totemi pysäytetään niillä munilla. Jaa, no mut tuo kyky ampua niitä. Joten, fuck that. Eikö se, se ei opettanut sulle sitä vielä? Ei, mä opin vasta ground poundit tossa äsken. Ah. Oh, 77 jo. Me ollaan lähellä loppua. Shootti otta. Shootti otta. Kato. Kauhean pullan löysit tonkin tuolla. Kauhean pullalla. Siis jumala, oot sä tänään niinku tosi negatiiviselta. Mulla on hauskaa. Mulla menee tosi hyvin. Mä en oo vielä kuollut kertaakaan. Niin. Mä oon melkein vetänyt 100-prosenttisesti tänne ensimmäisen kentän kohta läpi. Mut et vielä. En vielä, mut kohta. Alkaa lähellä ollaan, aika lähellä ollaan. Mistä mä... 10 vielä. Nice, keep a pool. Miks? Siksi kun sä voit. Ei siinä oo mitään. Eikö tää olekaan Mario silleen, että kun sä hilat itseasiassa tonne puun lappaille, sieltä spannaa kolikko? Ei tää oo mikään Mario. Niin, mä just sanoin, että eikö tää olekaan mikään Mario? No ei ole mikään Mario, tää on Banjo-Kazooie. Ei no, tässä huueta wahoo! No, mä ajattelin, että toi näytä luikilta toi. No millä helvetillä mä... Käydään täällä. Mambo. Mambo. Aamut puuttuu 2. Best shaman in whole game. Whole game. Watch it, hot boy. Mambo's magic tokens. Hit by witch. Find tokens. Bungie not got enough tokens for Mambo magic. Look at sign. Se on just silleen vitu idiootti. Ihan vitu loistava. It's a fucking retard. Not enough. Aha. Miten mä pääsin tonne ilman, että mä poltan itteni? Mumbo päältä. Mä just mietin sitä samaa. Ei. You must jump on a mumbo. Siinähän on palamaton kylmys. No niin. Close enough. No niin, kato. No jäbäällä on secret. Mitä täältä löytyy? Munia. Ei vittu mitään muuta. Munia. Mä ajattelin, me eikö se mennyt ympäri, mut... Meni. Joo. No, ei sitten. Long road. Long road ja hiide. Nyt pitää löytää se... ampumiskilli.
Se on ihan totta. Sit vaan... Haa, tuolla on tollanen. Tässä on vitun loistavat äänet. Tää on niinku kaiken puolin... En yhtään ihmettele, miksi tätä sanotaan, että tää on... N64 on se paras peli. Ne. Aa, mä tarvin tähän sen... Minkä? Vitun Mambo Magicin. Mistä se juokset sillä tota kanajalolla? Never mind. No, tomma saa ainakin. Yksi vielä. Mambo Magic. Mambo Jumbo. Au! Mitä he kato? Älä kaa kimppuu! Kaveri vaan niinku juoksee tolleen ihan pää kolmantena jalkana. Niinpä. Kirjaimellisesti pää kolmantena jalkana. Mut hei, ensi kerralla pelimurosessa. Tuolla! Haa!